Suolle. Nyt lähdetään suolle, nyt kyllä. Suolle. No niin, mennäänkö? Mennään. No niin, nyt hymyillä huuleen. Lähteekö Jasmakin suolle lähteeseen? Joo. Pistetäänkö startateen? Pestas. Lahti. Nyt pidähän kiinni nyt mennä. Jotenkin. Urheiluhistoria, että otettiin ensimmäinen HJK-matkalla. 600 kilsaa olisi matkaa ja joka siis vähän vielä Saksan suunnalla. Pikkusen melontaa ja patikointia. Mutta ei, se ei niin, riitä. miten se nyt meni? 600 kilsaa autolle rantaan ja Sitten sitä, eikö siinä on semmonen 7 kilsaa siitä on vielä niinku matkaa sinne meidän tukiasemalle ja siitä nyt semmonen varmaan 1,5 kilsaa päästään melomaan. niin just. Ja jääkö semmonen reilu 5 kilsaa sitten suolatarpomista. 5 kilsaa suolatarpomista. Ja ennen pimeätä perillä vai? Niin kuin aina. Niin kuin aina. Niin kuin viime vuonnakin. Kyllä. Joo. No selvä. Palataan. Mut se on vaan eri asia, että missä ollaan perillä. Niin, mutta jossakin kuitenkin. Jossakin joo. Joo. No selvä. Pistähän kaasu pohjaan, niin mennään. Mitäs tässä helvettiä? No niin. No niin. Tessuki pääsi vähän pissalle, niin. Pissaappas nyt. Eiku. Menee Jarnokin pissalle. Tuonne ollaan menossa tänä iltana. Ei. Tuo on ollut kyllä 14.7. Ei. Pissa. Haluaisitko sä nähdä kuvaa pissasta? Onko sulla tulta? Pidetään vähän taukoa tän. Paljos meillä on vielä jäljellä matkaa? On semmonen 2,5 kilsaa. Noniin. Kai. Mitä Tessu? Jasma. No joo. Onko hukassa? Häh? Mikä on hukassa? Nämä. Sulla on oikein tommonen... Oo. Kuule tänne. Tätä puukolla keukku. Tää laittaa Pitäisikö mennä syömään? Mennään välillä vähän syömään. Tässä meinaat syö. Joo, täältä vai? Ei, täällä taitaa olla palleroissa. Joo. Kyllä. Mennään. Mun nälkä. Sattuu ettei saada saalista, tarvittaa jotain syödä. Joku tuplajuuri. Se vois olla joo. Terve! Niin oliko se totta, että sä meinasit, että siihen jäätä siihen leiriin tohon parkkialueelle? Eikä mene sen sit mihinkään. Niin jos kävis vähän soutelee siitä sitten ihan. Morjesta. Se on eväät ostettu nyt menossa. No niin, sit lähetään. Missä se on? Tuonne päin. Haapale. No meininki. No. Aina, joo. Otetaan vähän kahvia.
Mennäänkö me sinne suolle vai mihin mennään? Vähän reilu 100 Ouluun. Edeni. Mennäänkö Edeniin? Pitäisikö mennä? Minkään vitu suolle tai jo pitkällä. Kuka nyt sitten sanoo? Joo. Niin me tuon Panokyläinen. Niin on. Mä ajan vähän lujempaa kyllä sieltä. Joo. Kestilämies. Missäs me nyt ollaan? Ollaan täällä Kestin kaupalassa. Katsotaan. Kestin kaupalla. Joo. Ei oo enää pitkä matka, niin pääsis tuolta niin. Joo. Puoli tuntia. Ollaanko puolessa tunnissa perin? Puoli tuntia paljon. Joo. Silloin lähti. Sitten lähtee. Kyllä. Jos joku kysyy, että lähteekö, niin voi sanoa, että kyllä lähtee. Kyllä. Lähteekö telekkä pöntöstä kanssa? Joo. Niin mitä sä sanoit? Niin eli tossa on toi muhos ja me lähdetään tästä nyt tonne painaan. Tuolla näkyy silmän kantamattomia tietä näitä suoraan. Onks tossa tommonen talo? Joo. Ei niin. Ja tonne? Sinne lähetään. Tää on tää vedenheitto ja kylmälää risteys. No. Sitten ensi kerralla, että No, selvä. 8250 lähdetään päästään tosta. Ja koko kohta ollaan perillä. Se on tossa toi Pelson vankila on tossa oikealla puolella hetken päästä. Niin Joo. Selvä. pari vankia vapauttaa ja jatketaan matkaa. Selvä. No niin. Tuossa on niin meidän turvetuotantoalue. Ja kuinka ollakaan, niin tuolla on tää meidän hanhituotantoalue. Tuolta lähtee tonne. Mennään. Nyt käännytään. Kohta perille. Tai sanotaanko, että helpoin osuus on takana päin, vaikea alkaa. Mitä? Pitääks meidän mennään vielä johon? Ai niin jo, me jää siihen parkkipaikalle, mä unohdin. Eikö se oo sama? Tää tuli sitä koivukujaa pitkin aina kouluun. Niin oli. Mä olin kerran siellä koivukojalla siellä pohjalla. Kaveri kutsui vähän serkkuja vähän. Antaa köniä mulle. Niin. Muistaks? Sikko. On vieläkin vähän katkera. Minusta on tullut tämmönen sen takia. Niin sä niin syytät mua ihan siitä. Joo. Neleikäiset rauhat. Oho. Onko perse yhtään puutu? No ei oikeastaan 5 ollenkaan. puolisotaa. Hyvät on penkit. Joo. Pirun hyvä. Paljon siinä on matkaa? No niin, tuppas. Paljon tuli matkaa? Olisiko se semmonen 5,5 kilsaa ainakin? Kuuntele. Unohan niin. Joo. Siinä on se meidän lätäkkö. Siitä me lähdetään Niin. kuule tuolla meidän risteilijällä. Ja Mulla on voipaketti, niin voidaan melkein lähteä. no tarvitko sinä muuta oikeastaan? Läpä näyttää hienolta kuule tuolta lähteä melomaan. Voi että. Voi että pojat kuule. No, mennään jo. Mikä tää koiraa vai? Se on se kahvi. Nytkö sä jo menit sekaisin? Suo hulluus iski. Onks tää nyt se luonnevika? Mistä ne puhuu aina? Ensimmäisiä oireita. Laita sitä sun reppuis. Tää on tämmönen. Painaaks? Näytä. Tee vähän hauista. No niin. Mitähän se tekisi?
Ja siihen vielä kivää. Loistavaa. Haluatko sä tämmösen? Voisi tulla tämmönen. Kukku. Ootappa kun miten tää toimii? Mä osaan käyttää. Tämmönen. Ja Tom. Vähän on rete. Sitten kun täällä on tällainen. Istuskelet jakkaran päälle ja haulikkoon päälle. Sitten heittolaukaus. Siitä. Toi olisi kyllä rete. Koita, tää ei Mä paina mietin. paljon. Mä mietin tota. Joo. Ei paina paljon. Tää ei paino yhtä. Pitäisiköhän muuttaa. Täällä on nää sun oluet. Mikä? Meinaatko sä syödä sen lanku? Höpsö olet. Olet höpsö. No niin. Tässä mennään jo. Niin pitäis. Sitten lähet. Joo. Ei me tarvitse kuulosuojaimia. Ei tarvitse. Minulla on mun ne. Annaks sä mulle se? Heitetään. Heitetään. Eikö heitetä? Otappa se sun kevyt reppus nyt mukaan niillä mennä. Toivottavasti mä nautin näistä kaikista kamoista tuolla, mitä mä sinne roudin. Kyllä sen tulet huomaamaan. Tonne meidän pitäis mennä. Sen tulet kyllä huomaamaan. Mihin tää on? Pistä siihen keskelle. Ei, mutta jos laittais kato tänne. Laita siihen. Vai? Eihän se ole keskelle sama. Oho. Terve. No niin. Sitten menoksi. Sinne niin. Ei tää mahu muuta. Ja se liivi. Niin. Oho. No mutta ei se nyt. Katsotaan. Pidät Sinne. kiinni siitä. Sinne niin. Tonne noin. Tänne näin. Hyppää sinne niin. Sinne, hyvä, hyvä. Auta vähän. Oo. Niin siihen maan. Sillä lailla. Kippaatko sä heti meidät nurin tähän? Kato, Haluat sä? katokko osas mennä heti makkoilee sinne. Että... Oho. Pitäisikö munkin tehdä jotain? Pitää sun varmaan vähän kuvaa. Ota. No niin. Sitten mennään. Sinne jää auto. Kuvaa. Joo. Kohti Venenevaa. Ei Se ole enää pitkä maa. ei oo enää paha. Rupee pimeäkin kohta. Kilometreissä aika vähän loppujen lopuksi siihen mitä on tullut. Pimeäkin rupee tulee. Joo. Mitäs luulet, hukutaanko me tähän vehkeen kanssa? Mä koittaa pysyä tää keskellä mahdollisimman hyvin. Joo, Voi olla, että se leviää. joo. Pitäisikö munkin ruveta soutaa? Elää nyt, joo. Vai kuvaanko mä vaan koko matka? Niin kauan, että ollaan tuolla vedessä. Sano mä nyt meidän kamat tonne ja sä... Miksi sä sit? Pitää Pitää ottaa sen melaan vaikka. pelaa käteen. No, no. Miten sä tähän onnistuit tekemään? Ollaan nyt vielä väärinpäin. Tonne päin pitäis mennä. Tonne suuntaan. Osaa pakittaa. No otas vähän. Noniin. Nyt on meidän
tuolta tultiin ja tuonne noin niin tonne on menossa. Näyttäisikö se Jarno, että miten se järven selkä siellä kohtaa auki? Joo, mä voin soutaa tänne toiseen päähän. Joo. Tonne järven toiseen päähän pitäisi päästä ja sieltä sitten... Sinne asti oikein. No sinne asti oikeesti. Pitäisikö meidän vetää sauhut tähän väliin? Kun ollaan niinku täällä asti. Sitten on enää itikoitakaan hirveästi. Joo. Rauhallista on. On kyllä. Kieltämättä, joo. Joo. No niin. No. Tuolla sitten rantaulla. Ei haksirikkoa nyt, mutta ei kaukanakaan. Joo. Pitäisikö se lähteä kahtelemaan, missä se on se varsinainen mesta? Jos miten jos kuseskeltais vähän? Voihan sitä kustakin, jos tuntuu siltä. Joo. No niin. Hei hei. No niin, sitten lähettiin. Sittenkö mennään? Sitten mennään. No niin, Rekku, eikö ole kiva? Jarno, tässä nyt tapahtuu. Että miten tässä nyt näinkö? Paljonko me ollaan tultu? Onneksi tää ei näytä, mutta ei paljon. Ei paljon mitään. Ei paljon paskaa. 500 metriä oisko? 500 metriä nyt on tilanne semmonen, että täällä rupeaa jo hämärtyy. Ja niin, nyt on reppua jostain syystä käynyt vähän raskaaksi ja täytyy vähän tyhjentää. Tyhjentää? Mitä sä meinaat jättää pois sieltä? Eväät ja oluet. Jos ottais vaan oluet ja... Joo. Koiran ruu. No niin, jatketaan. No? Häikäsee. Aurinkoko siellä nousi. Täällä on eksyttiin siinä vähän se, kun ollaan täällä pimeässä ja... Yksi hirvikärpänen meni silmään. Joo. Onneksi meillä oli hirvikärpä stoppia laukussa, niin suihkutettiin vähän sitä, niin nyt taas pärjätään. Ja hetken aikaa menee. Ja me eksyttiin, mutta me löydettiin polku, joka on tossa. Ihan selkeä polku, niin kuin näkyy. Mulla on tämmönen sitten tämmönen. Muistuta mua, että näin paljon ei kamaa ensi kerralla. Joo, eli Jarnolle muistutusta, että kamaa ei ensi kerralla ihan noin paljon. Joko? Tai tulee selkää. Niin. Nyt meillä ei ole enää kiire mihinkään, kun on pimeä, niin meillä on tässä vaikka koko yöaika. Jano on kova. Pitäisikö meidän ottaa vähän öltsää? Tai... Mitähän ne kävisi, jos ottaisi öltsää? Mä luulen, että mä kaivan tuolta kyllä meille yhdet ryypyt tässä vaiheessa. Mitä? Mä luulen, että mä kaivan meille yhdet ryypyt tässä vaiheessa kyllä. Ei tää tästä pahemmaksi mene. No ei kai niin. Tämähän on niinku... Tämähän ei ole semmonen niinku... Tämähän ei mitään jo pakko. Joo. Mikä siellä ääni? Joku tulee. Joku tulee. Tulee. No. Kuva. Hei. Onko tää Blair Witch-projekti? 3. Oh. Joo. Tuleeko? Joo. Joo. No niin. Vähän häikäisee. Tämmönen tilanne tällä kertaa, että sade yllätti suuret metsästäjät. Nyt vähän kävi vähän vanha-aikaisesti, mutta täällä sitä ollaan pressualla kuitenkin suojassa. Joo. Katso vähän, ettei nuo vaatteet pääse hirveästi kastuun, niin siinä sitten sen kummempaa.
pidätellään nyt täällä sadetta jonkun aikaa ja kädellään. Noniin. Nyt, Joo, nyt on... ei väsytä yhtään. Eikö väsy? Ei. Nyt me ollaan päätetty Mutta on vähän nakit ja muusi. nyt on noidista selvitty ja ollaan lope uupuneita. Eikä päästy taaskaan perille. No, otetaan nyt homma haltuun ja ruvetaan leiriä tekemään tähän näin. Tarkalleen ottaen toho. Kaivetaan leirintekopullo, niin päästään Jaa. hommiin. Ne passa bra. No niin, Tähän sitä on nyt niinku tultu. joo. Ei ihan päästä tosiaan perille, mutta kyllähän tää niitä tästä alkaa helpottaa taas. Mikäs tässä nyt on meininki? Täällä on tämmönen makkara, mä tää yritän paistaa. Makkaran polttamis. Sessi. Tää on huomasin, että tämmönen tikkusysteemi, automaatti, niin tää ei oo kovin hyvä, kun tää pyörii tää makkara. Ai pyöri. Niin, tää ei saa niinku siihen asentoon kun haluaa. Joo. Ei tämmöstä. Tää tuolta tommosen kepi, joka ei pyöri. Joo. Onks nyt jo vähän parempi mieli? Eihän mielessä on, mutta se, että virta meinas vähän loppua, niin ei siinä. Nyt alkaa vähän taas toipua. Mitäs meillä on? Mitäs kello? Kellohan on. No, mulla että pikkukakkonen on tainnut mennä, se on 1.50. Joo. Täytyisi ruveta laavua väsäämään pystyyn tonne. Niin jo, Tonne. sinnekö se tulee? Joo. Ai, siinä. Ei oo hirvikärpäsiä enää näkynyt, kun tuli pimeä. Ei, ne varmaan pelkää pimeä. Joo. Selkeästi. Hiljainen hetki Suolle. suolle. Kun mulla meni toi hirvikärpäinen silmään. Et sä sitä oo kertonut. Eikö? Eikö kerrot sä mulle? No mut semmonen menisi. Niin meni. Ainut vaatteista sitä on näkynyt kyllä se. Me emme löydetty sitä sieltä, Joo, siellä joo. se oli. Se on pesiytynyt siellä. Joo. Vittumaisia otuksia. Joo, noni. Onko sulla nätti nimi? Onko nätti nimi? Mikäs on meininki? Hyvä. Hyvä meininki. Tää on just tätä parasta aikaa. Rakennella leiri. Kyllä. Laavu pystyy ja eväitä tekee ja vaatteita kuivaksi. Siinä on vähän kumpparia. Pikkusen siinä kuivat. Joo, ei niitä ei koske. Ei. Polttopuita ei saa syödä. Niin. Jasmasta on tullut mun kaveri. Ollaan nykyään. Siinä on Joo. nyt laavu on nyt saatu niinkö valmisteltua siihen. Suuret pahoittelut tästä meidän nuotiosta. Tää on aika pieni tällä hetkellä. Se vähän pelaa monesti. Yritetty Monta. vähän säästellä Joo. puuta. Ei siinä mitään. Mä katson, että se vähän niinku pelaa monesta eri kohtaa. Pitäisikö? Vähän niinku pitenee koko ajan tänne. Niin, pitäisikö tää vähän soittaa jollekin vaikka. Ja soittaa. No, soita. Kelle mä soitan? Kestin kaukolla. Soita Kestin kaukolle ja kysy siltä vähän lisää. Mä vähän valasen meidän laavua, niin näkee, katsotaan. Että siellä se on. Toi saatana tommosia 0,5 millin kokoisia No niin mäkin. No niin. Kuvaksi. Kuvaa. Syömä. No, ota mä, joo. Vittu minkälaisia. Ne on kyllä,
Onko semmonenkin täällä? Mulla niitä on ollut, tässä oli montakin, kun kävi sitä eikö mikä tää on? Metsoa katsostaa. Herätys. Tuo aika herätä. Herätyksen aika. Melkein saatiin teeri kautta metsopaistia. Mutta huomasinkin, että mulla oli se kamera kädessä. Saiko se kuvattua sitä? Hyvin heikosti, mutta ehkä siellä jotain siivenliikkeitä näkyy. Teeriäkin on näkynyt. Joo, tuolta ne lähti. Oi perkele. Laavu oli aika hyvä vai mitä sanoo? Se oli kyllä niinkö. Se oli oikeastaan paras tähän mennessä. Tähän mennessä näistä meidän majoituksista. Joo. Korppikin siellä rääkää. Joo. Mikä mies sieltä tulee? Kädet ylös tai mä kuvaa. Kuvaan nyt, mä kävin aamusella vedenhakureissu. Kävelikö sä tommosen pienen tötsän kanssa tonne asti? Joo. Menin. Joo, ei se mitään. Sitten kaajat sen siihen ja lähdet hakee uudestaan. Joo. Kyllä. Tuo muuten taitaa tuo koira jää Hyvinkäälle ja Hämeenlinnaan. Mennään. Kovaa hommaa tää. Meikkaaminen. Okei, siinä. Mihin sä? Missä se on? Mistä ota se käteen? Mä toin. No ota käteen niin katsotaan. Mikä? Näytä. Missä se on? Mikä sen nimi on? Jarkko. Jarkko kulta. Jarkko kulta. Tiipuja. Tiipuja. Mikä sulla on Jarkko? Kyllä tänään. Lämmin. Kato, se on aika kovasti. Syökö se tuo koira? Kysy siitä. Tuu se syömään. Se. Hei, käypä kattoo. se. Hei, Jasma. Syömään. Käy kattoo mitä tuolla. Kato mikä tuolla. Täällä. Kato tossa. Tossa. Tuolla. Syö. Täällä. Tuolla. Syö. Syö, hyvä. Niin. Ruvetaan olla jo aika lähellä. Lähellä meidän laavupaikkaa. Ja päivä 2 menossa. Volut välillä vain olla vähän hukassa. Kovaa hommaa, reput painaa vieläkin. Vieläkin aikas lailla. Vai mitä Jarno? Painaako sun repput mitä? Painaa alle 100 kiloa. No niin, ei oo paljon. Joo. Huhhuh. Paljon matkaa, Jorma? 100 metriä. Loiskis. Loiskis ja moiskis. Katsojille tiedoksi, että retkikunta on saapunut kohteeseen.
Sunnuntaina voi tulla helikopterilla. Pannaan tekstarina kortina. Ai vitsi. Mitäs nyt? Mitäs me sovittiin, kun päästään perille? Hei, mitä nuo kenraali Pontso ja pojat, mitä ne tekee? Ne ottaa oluen. Ottaa oluen. Jumalauta, jos ei Lapinkulta lähde meitä sponssaamaan, niin tää on viimeinen Lapinkulta, kun mä jo. Eikö ne vois lähteä? Niin. Ai saasta sitten. Niin. Jos soittaa, tiedätkö? Puhelin. Hei, mä olin hirvikään. Oli. Täällä on murkku. Kato, se yrittää purra. Tuo koiran sä voisit lopettaa. Pitäisikö se lopettaa? Lopettaa sen kärsimyksen. Ihan miten vaan. Miten se Lapinkulta? Tunturipurojen raikkautta. Oh. Joo. Tämmönen tilanne. Ei. Tämmönen tilanne yllätti retkeilijät tällä kertaa. Että tämmöstä tällä kertaa täällä suolla. Joo. Yhdellä miehellä on vaan vesivarusteet ja muilla ei oo. Eikä oo keretty tultakaan tekemään, kun tuli toi vesisä. Joo. No, kerrohan mitä tässä nyt on tapahtunut. Äsken oli kova vesisade ja... Tää oli kyllä niin kova vesisä, että meinas vittu kastua. Rupee uutta vettä tuleehan kohta, mutta on vähän kiiruspisteet Onneksi löydettiin kaatunut kelo taas. Ja... Joo, se oli tuolla Järnon kakkapaikan vieressä. Ajaa, niin. Kyllä. Se olisi voinut jättää sanomatta, mutta... Joo, tilanne on edelleen sama, että vettä tulee ja silleen. Ei päästy iltalennolle. Jarno tuolla kyykkii jotakin pressualla. Ja nyt loppuu pirrakki kamerasta. Tää reissun kuvaaminen jää ilmeisesti tähän. Huomenna on hellepäivä ja päästään oikein metästä. Onko hellettä? Oh. Lähti. Mitäs meillä nyt on niinku ohjelmassa? Nythän on venetsialaiset. No niin, Meillä on vähän tässä haulikon panoksia ja vähän ruutia. Niin no katsotaan mitä niistä... juhlitaan vähän venetsialaisia. No niin, annahan mennä. Wow, ruutivana. Aika hieno. Oh. Kohta kun se loppuu, niin mä heitän nää Noniin, paukut tonne. kunnon tulisou. Tonne no. Ei, jäsmä pois. Eikö ne pitänyt posahtaa? Niinhän sä sanoit, että ne posa. Sä kysyit, että milloin me uskalletaan mennä. Niin, sitä mä just mietin. Mennäänkö aamulla vai nyt kohta? Voitaisiin me mennä, mutta laittaa nuo suojalasit päähän. Ei tapahdu mitään. Mitä sinä nyt kävi? Mä luulen, että nyt kannattaa säästää sitä filmiä. Meillä on vielä vähän kuvausaikaa. Se oli Just yksi. loppu. Vielä kolmas. Monta niitä oli? 3. Eli yksi puuttuu. No. Hyvin ne sietää lämpöä. Niin, sieltä. No, Lopeta jo se kuvaaminen. no niin. Nyt ollaan iltalennolla.
Siellä on meillä pari kappaletta kuvia. Aika tiiviisti sillain niputettu yhteen. Tämä on muuten hieno ilma. Ilma on kyllä nyt alkaa niin ole semmoinen, se olisi pitänyt olla koko ajan. Se ei ole aikaisemmin ollut. No ei, siellä arska paistaa ja lämmintä on ihan tarpeeksi. Ja siellä näkyy kaukana meidän laavupaikkakin tuolla. Tuolla noin. Otettiin evästä mukaan iltalennolle ja ruvetaan tekemään kohta vähän ruokaa ja ketään kahvia. Kyllä. Kyllä. Ja Ääniä ei kuulu mitään. ei, alkaa olla aika tyve. Aika tyvettä meininkiä. Nyt. No niin. No niin. Ollaan iltalennolla, mutta hommahan on näin, että jos tää on päällä, niin ei pysty juomaan. Eikä syömään. Näinhän se on. Mutta niin kuin todettiin jo, niin ilmaa ei voisi olla paljon parempi. Jopa menee vähän liian hyväksi ajatellen huomista, että lähdetään huomenna puolilta päivin kotia kohtiin. Niin No joo. siinä on vähän pojilla. Tää reput vaan. Niin. Siinä on pojilla vähän tekemistä huomenna. No huomenna on. Se on onneksi vasta huomenna. 7 kilometriä tonne suuntaan. Tonne noin. Näin se vaan on. näin. Ja sitten 600 kilsaa tonne suuntaan. Mutta se on helppoa. Ja se on vähän helpompi. Joo. Kyllä. Kato. Miltä tuntuu olla suolla nyt? Tämä on kova homma. Missä me ollaan nyt? Veneneva. Ja suopaari. Suopaarissa. Veneneva. Auto on 7 kilometrin päässä osoittamassa suuntaan. Kyllä. Just tultiin metältä, käytiin sorsia. Joo, tuliko niitä? Ei tullut. Saataisit päästä vähän tähtäämään, mutta siihen se jäi tähtäilyasti. Kyllä. Eiköhän me iltalennolla sitten napsita sieltä sorsan rintafileet matkaa. Joo. On pekonia päällä. No niin, nyt Jarno pistää tähdättyä harjoituslaukaukseen. Onko valmista? Oo. No niin, nyt lähtee. Mihin se meni? En mä tiedä. En mä kattonut. Mä vaan kuvasin. Vähän näytti, että olisi mennyt tonne ylitte. Mielestäni näytti, että se olisi mennyt sivulle. Miten se voi niin? Ota, mun pakko, mä laitan toinen. Otan vähän tosta sivumpaan. Ootas vähän. No joo. Nyt meni lähelle. Nyt osuu. No niin. Tämmöstä meillä. Sorsiakin lensi äsken niin pirusti, kun ammuskeltiin. Niin teki. Ei tullut alas. Ei tullut. Mihin se meni? Ei tuo Tää. ihan normaali kopo. Hetkinen. Täällä on toinen. Ne oli parittelemassa näköjään. Nussimishommia. No niin, suokokkikoulu. Suokokki, tänään meillä on tandorin kanaa ja riisiä. Riisiä. Joo. Ja sitten pikkusen laitettiin nuudeleita tosta ihan omasta takaa ja suolapähkinöitä, niin vaan takaa, että ne lähtee. Ja täällä on nää Sami keitokseen, niin mitäs Sami sulla? Mulla on mulla on tommos. Kamera vaikka, tää voit esitellä itse. No laita sä, kun sulla on sinne se pehti. Täällä on sitten tämmöstä traveling lunch light foodia. Lihariisipataa pitäisi olla. Hippurinen lihariisipata, joo. Joo. Nyt testataan. Pistäpäs ruoka siitä. Mäpäs laitan tänne nyt, tää avataan tästä ihan. Tällä vaan reippaasti. Tää voi varmaan tosta laittaa. Oi jes, ja sitten ei tarvi oikeastaan, kun vähän tosta levitetään tätä näin. Sopii hyvin. Siitä. Näin vesi lisätään. Sillä lailla. Ja sitten mä voin täältä vaikka hämmentää tätä
pikkusen, niin saa sekoitettua. Pohojia myöten. Niin. Näin, ja haluatko sä tänne sitä nuudelia? Joo. Vähän Lisätään täältä nuudelia, otetaan pussista näin ja on nyt niitä pähkinöitäkin, jos sulla on. näin. Ja meillähän kuuluu nämä pähkinät sitten kans tähän meidän. Tää on tämmönen meidän suokokkikoulun niinkö oma resepti. Suolla aina pitää laittaa pähkinöitä vähän ruokaa, eikö Joo, ole se on näin? ihan niinkö pakko must. Joo. Niitä vähän tonne noin vaan. Joo. Näin. Mitäs sitten? Sitten mä tosta vähän se hämmentäisin tällä vielä pikkusen ja sitten siinä oikeastaan on mitään muuta kuin laitetaan pussi kiinni ja annetaan se olla 5-10 minuuttia, niin sillai hyväksi todettu, että semmonen varttitunti on aika lailla niin semmonen optimaali. Joo. Se oli niinku siinä. Se oli siinä. No mitäs jälkiruoksi? Onko meillä suklaata sitten tai jotain? Siis meillähän löytyy, siis jälkiruoksyön tietenkin pähkinää otetaan, sitten voi ottaa Snickersia. Joo. Samirepusta löytyy Fatseri sinistä. Joo. Ja mitäs ruokajuomaksi suosittelet? Mä suosittelisin nyt tähän tilanteeseen niin ihan tämmöistä suomalaista kotimaista jellonaa. Joo. Ja sitten tietenkin niinkö, tuo on vähän jälkiruokaa. Sitten voi niinkö valita, että ottaako karhua vai lonkeroa. Joo. Kummakki toimii. Oliko se tuolta Suopaarista, kun saa ne hankkia? Joo, mä Suopaarista. Se on jännä, että ne myy mukaan sieltä, mutta äläkää kertoko. Meillä on täällä makuraati nyt ratkaisemassa, että miten tää kokkikoulun ruuat maistuu. Niin. Näytäisi vähän tuota tantoorikanavia voita. Nyt olisi niin tällä hetkellä tantoorikanaa. Niin. Siinä on ehkä sattunut niin sattuma kohdalle. Joo. Olutta päällä. Joo. Hyvin on mennyt kaupaksi. Hyvin on tiskattu nämä. Joo. Niihin sitten tehdään uudet annokset. Vilikotaan vähän sorsaa ja niin joo, nuohan kato, nehän käyttää päivästä. Voita. Kyllä ei niitä pois. Vähän sieniä. Niin. Mitä me sienille tehdään? Vilikotaan ne nyt samaan. Kato, kun tuli koreentokin käymään tuossa. Tässä on ensimmäinen sieni jo tässä. Näetkö, kun täällä meillä koreento tuli kyllä? Missä? Tuossa. On tommonen minikko. Niin. Syö se. Polta se. Syö se. Eikä levannut koira. Huonosti. No ei sitä. Näin. Täällä me ollaan suolla eläimiä kohtaan sillain niinkö aika semmosia lempeitä. Tykkää meistä. Niin. Ihan sorkasta ne kaikki puhuu, että se on tosi hyvä. Meinasitko sä, että sillä on nälkä, vaan se syö tassua? Joo. Vai onko se tullut suohulluksi? Mulla on mahdollisesti suohulluus. Ei helvetti, sehän nyt on ennen kuulumaton. Niin joo, mutta oon mä kuullut siitä joskus semmosia tarinoita. Isoilta pojilta. Niin. No. On se. Kato, oho. On se. Vai on? Aika lähellä kuitenkin. Ei oo kaukana. Ei oo kaukana. Teeriä vai mitä tuolla lentää? Jotain lintuja. Missä? Tulee tänne.
Missä? Tulee sorus. Anta mä kuvaan. Ihan rauhassa kuvaa. Mä ammun sitä, jos tulee kohta. Ei toi oo suora. Mä joku vittu. No, joku haukka. Se on haukka. Haukka. Englannin. Nyt se tulee taas toinenkin tulee. Niitä on 2. Tulee taas hyökkäilee meidän päälle. Mennäänkö ne vie meidän koiran taas? Ne vie taas. Tuo hirveä homma oli eilen repiä se alas. Niin joo. Näin se on niinku ampua. Tää oli tämmönen Oliko sulla joku ongelma? mulla on tuolla tommonen. Näetkö sä? Mä katon. Se on siellä aika syvällä. Mikä siellä on? Siellä on semmonen korvatulpaksikin joskus on kutsuttu, mutta vaan puolikas siitä, niin sillä se vähän pääsee hujahtamaan. No tuu tänne. Sulla on niin tohtorille nuo tonget. Mulla on tuu tänne, niin mä katon. Ai. No, pitääkö ottaa kipuryyppyä? Ota kipuri. Se on tuolla. Missä? Tuolla. Otatko säkin kipuryyppyä? Ei mulla nää. No ota sä se tuluppa sieltä. Noniin. Lähti! Aika hyvin. Kyllä sitä kunnon tohtori vielä tulee. Kyllä mä oon ajatellut, että mä rupeen semmoista. Ja semmoiseksi valetohtoriksi niin ei tarvitse käydä kouluja. Joo, kyllä. No niin. Joo. No niin, minä kiitän. No niin, moro. Morjesta. No niin, miltä nyt tuntuu? Oliko niin, Mä rankkari? en oo enää jaksanut meloa enää metriä. Kyllä. Mä en kyllä jaksanutkaan, mutta se oli pakko. Joo. Kyllä. Mutta täällä ollaan autolla. Niin on. Saalit jäi vielä kasvaako? Tää oli nolla, mutta siitä on hyvä parantaa. Niin jo. Kyllä. Koirakin on. Meppä Jasma pyyhkii ne karvas tonne johonkin. Ei!